Kyllä, ja just tossakin, mikä itsellä on tärkeää, että siinä on se tunnekokeminen mukana. Että se, että jos miettii sitä, että miten paljon me ollaan pyritty rajoittamaan sitä tunnekokemista. Että vaikka se, että varsinkin miehille semmoinen tietty stereotypiallinen malli, että sä et saa itkeä, sä et saa, niin kuin, pitää olla niin kuin koko ajan tyyliin jämynä. Niin se poistaa ihmisyyttä ihan valtavan paljon. Ja sen takia just se, että päästään kokemaan, niin se on hyvin lähellä sitä ihmisyyttä itsessään. Että nämä itse asiassa nämä kuuluu tähän. Että sussa on se järki, mutta sussa on myös ne tunteet. Että miksi et sä vois niinku kokea niitä? Onko siinä jotain väärää? Ja tässähän me tullaan tosi paljon siihen, että me ollaan koettu aika pitkään, että ne ei ole turvallisia asioita. Tai meillä on se, enemmänkin mä näkisin, että meillä on uskomusjärjestelmä, joka sanoo, että ei ole hyväksyttävää, ei ole oikein, ei ole niinku turvallista mennä tähän. Ja sitten jos mä itse mietin nyt, jos vaikka tähän flowhun tämmöinen löyhä aasisilta, niin, tai itse asiassa ei välttämättä edes flowhun, vaan jos miettii niin kuin ihmisenä kasvamiseenkin, niin jonkinlaiseen turvatilaa meillä on päästävä aina. Ja se, että se turva, jos me koetaan koko ajan semmoista turvattomuutta, niin meillä on helposti niin kuin nyrkit pystyssä. Ja silloin me ei olla välttämättä just niin avoimena esimerkiksi sille, että mitä me koetaan, mitä me tunnetaan. Ja sitä mä oon pyrkinyt näissä viikonlopuissakin, että niin kuin luodaan sitä yhteistä turvaa, koska me koetaan sitä jokainen enemmän ja vähemmän sitä turvattomuutta. Niin mitä jos me saataisiin se toinenkin kokemus siitä turvasta itsessään. Ja se on niin kuin itsellä ollut semmoinen, että jopa niin kuin, jos mennään niin pitkälle, että silloin kun tuli noita ekstreme juttuja tehtyä, niin sielläkin on joku turva. Että sä kuitenkin liikut oman niin kuin kyvykkyyden rajoissa, mistä tulee se turvan kokemus. Että vaikka se olisi uhka rohkeitakin, niin se tuntuu silti turvalliselta. Ja tämä on ollut itselle tosi iso oivallus, että jos me halutaan vaikka ihmisinä kasvaa, niin ilman sitä turvan kokemista, niin se on todella todella kivikkoinen tie, koska siinä on vastustusta, siinä on nyrkit pystystä. Mistä se turvan kokeminen tulee, koska mulle se ainakin kuulostaa siltä, että nimenomaan siitä niin kuin kehollisuuteen, kehoyhteyden löytymisestä. Niin. Ei pelkästään, mutta sieltäkin. Et nyt jos tullaan siihen, että jos sä oot tässä hetkessä, niin eihän tässä ole mitään hätää. Mutta sitten jos me tullaan pois siitä läsnäolon tilasta, niin sitten me luodaan ne uhkat. Et sen takia se kehollisuus, joo, se on niinku yksi tekijä siinä, mutta se on enemmän just se, että sä tuut siihen läsnäolon tilaan, missä sä koet, että tässä on itse asiassa kaikki hyvin. Ja just se, että tästä me saataisiin tosi pitkälle meneviä koloja, johon ei nyt välttämättä tässä keskustelussa ehitä mennä, mutta se, että esimerkiksi vaikka se, että meillä ei ole välttämättä semmoista kokemusta, että me hyväksytään oma itsemme. Sen takia me monesti tapellaan omaa itsemme vastaan. Ja sen takia me odotetaan jostain muualta sitä turvan kokemista, eikä välttämättä osata vielä itse antaa sitä. Että siellä on tietyllä tavalla semmoinen pikku poika, joka tai tyttö tai mikä tahansa, niin että se kokee, että se ei osaa antaa vielä itselleen turvaa. Että se aikuinen meissä, se ei osaa niin kuin tiputtaa sille meidän sisäiselle lapselle vaikka sitä turvan kokemista. Et sen takia monesti me havitellaan sitä ulkoisista tekijöistä, parisuhteista, ehkä jostain niin kuin jonkinlaisesta tunnekokemisista. Mutta jotta tämä ei menisi nyt liian syvälle siihen, niin kuin tärkeimpänä pointtina olisi just ymmärtää se, että me voidaan myös itse luoda sitä turvan kokemista. Että sen ei tarvi olla aina välttämättä täydelliset puitteet tai niin kuin täydellinen. Niin kuin nyt jos miettii Suomeakin, niin tämä on aika turvallinen maa kuitenkin. Meillä on aika hyvin, meillä on sisätilat, me saadaan ruokaa, me saadaan sitä vettä, että semmoiset perusasiat on. Mutta mitä meillä ei monesti ole, on just se emotionaalinen turvan kokeminen. Että me koetaan tosi paljon sitä, että me joudutaan taistelemaan vaikka parisuhteessa, me joudutaan taistelemaan sillä työpaikalla. Ja sen takia mä oon ite niinku enemmän vienyt tätä omaa työn fokusta siihen turvan luomiseen. Että jos sä pystyt itselle luomaan turvan kokemisen, ihan varmasti sä pystyt monistamaan sitä myös sille perheessä tai vaikka töissä sitten myös. Ja jokainen pystyy siihen, vaikka sitä kokemusta ei olisi vielä.